Hei, olisiko teillä hetki aikaa puhua teidän seksuaalisuudesta? Joo! Oletko sä ajatellut, et sulla on ehkä vaikea suhde vanhempiis? Tai ehkä et oo vielä tavannut oikeanlaista elämäsi kumppanii? Onhan se nyt outoa, kun tytöt haluu poikiin. Sulla vaitsee kyllä kaikkeen, mut tää on vähän vaikeesta. Se on ihan jos sä oot hetero. Mut tarvit sitä hieroa, peidän kunnon ihmisten naamaan. Se on ihan en erilainen mut tarvit sitä vahtoa, ja tehän noin hirveetän numeroon. Et sä oot hetero. Ehkä toi on jonkinlainen vaihe vaan. Terapia, vois kukaan ties auttaa sua eheäksi tulemaan. Onhan se nyt älyty, poika haluu tyttöön. Sun vaihtee kyllä kaikkeen, mut tää on vähän vaikees. Tää nyt tykkää johtuvista, mitä vaan oot oikein menossa. Elvisi, jos sä et vaan kyllä lähtee, se olisi silti mitään. Se on ihan jos sä oot hetero. Mitä maailmaa oikein menossa?